Hyvää huomenta ja tervetuloa jälleen mun mukaan seuraamaan mun matkaa kohti Nuts Ylläs Pallas 134 kilsa juoksua. Se on tossa 2 viikon päästä ja tänään on tarkoitus vetää viimeinen pitkä lenkki. Ehkä joku kolme tuntia. Ja niin tossa heräilin 1,5 tuntia sitten ja vedin pari banaania naamaa ja nyt olisi tarkoitus lähteä. Mulla on eka tarkoitus vetää, mulla on juoksukoulun vetoa. Ensi tunnin verran ja sitten sen jälkeen on vegaanijuoksijoiden yhteislenkki ja siitä varmaan parisin tuntia juoksennellaan tuolla keskuspuiston polulla, niin semmoista olisi tänään ohjelmassa. Ei muuta kuin lähdetään lenkkeilemään. Niin, nyt on juoksukoulut vedetty ja samaan kun hölkkäin takaisin tuonne Pirkkolaan, niin törmäsi Validon Toniin. Mitäs Ukko? Mitäs tässä pyörällä? No. Pyöräily miehiin nykyään. No niin. 2 viikon päästä, no mitähän sinne on. Lähdetään jo 10 päivän päästä Pallakselle. Mille fiiliksillä? Joo, sanotaan näet sit karhukierrokset, mutta mitä siitä on 5 viikkoa sitten. Joo. Niin sen jälkeen lähdin ollut pyörälle. Pyörätreenin lähdetään Pallakselle juokseen. No se ensi viikon päästä vähän hölkkäinen. Ne. Kyllä tää tästä. Levänneen aina. Kyllä. Mitä Ukko? Jäbällä on nyt. Onks tossa semmonen tasapaino? Nyt on juoksut juossut tälle päivälle ja tuli just himaa. Mulla kertoi tossa 36 kilsaa ja suunnilleen 3,5 tuntia. Ihan kevyttä nautiskelua tuolla keskuspuiston polulla. Ja tein tämmösen palautuspirtelmiin, mihin mä laitoin 5 banaania, pari omenaa, paketillisen rusinoita ja vähän pellava siemeni. Tänään oli siis viimeinen tommonen vähän pidempi lenkki ennen sitä kisaa. Ja tässä on nyt viimeiset viikot saanut ihan hyvin treenattua, että sinne sen karhunkerroksen jälkeen pari viikkoa meni siinä palautellessa ihan. Ja oikeastaan se kolmas viikkokin, tai pari viikkoa ihan kevyttä meni palautelle. Sitten kolmas viikko sai siitä jo ihan hyvää treeniä ja sitten siitä on saanut nyt, mä sain nyt viimeiset 3 viikkoa ollut ihan hyvää, että siinä oli 230 kilsaa, sitten viime viikolla 170 kilsaa ja tälläkin viikolla tuli yli 170 kilsaa nyt täyteen ja ihan hyviä treenejä saanut tehtyä. Ja ensi viikolla olisi tarkoitus vetää jo aika hyvin kevyttä ja sitten onkin jo seuraava viikko on kisaviikko, niin ei siinä, varmaan siinä tulee muutama kevyt lenkki enää tehtyä. Elikkä. Ja sitten yksi semmoinen vähän kovempi treeni enää tässä. Ennen kisaa. Ensi viikolla varmaan siinä keskiviikkona tai jotain, niin teen jonkun vauhtikestävyysharjoituksen. Ja muuten aika semmoista kevyttä lenkkeilyä
palauttavaa ja rentoa. Ja mitäs muuta? Eikä tässä nyt vaan reilusti lepoo. Ei tässä nyt hirveästi niinku pystynyt tavallaan näissä kisojen välissä kehittävää treeniä tavallaan tekemään. Että aika semmoista ylläpitävää ja palauttavaa ja ylläpitävää treeniä ja semmoista vähän niin kuin täsmätreenejä ja valmistavia treenejä sitä Pallaksen kisan varten. Että siellä kuitenkin nousuu sen verran enemmän, että siellä tulee yli 4000 nousumetriä siinä kisassa, niin vähän on enemmän mäkeä tullut tehtyä tuossa ja haettu niitä nousumetrejä sitä kisaa varten ja tunkkausta. Ja eikä siinä. Nähdään taas seuraavalla videolla.